kakkoskentällinen on rakennettu Benjamin Nisserin ympärille, kun siitä tulee sitten paikka, josta pitää tehdä. Ja niin Kasperi Kamarin myöskin tekee 1-0. Kasperi Kamarin läpi ja sieltä tulee Kasperin toinen maali tässä turnauksessa. Ja kova alku on Suomella. 18.41 ottelun ensimmäistä erää on vielä jäljellä, kun Kasperi Kamarin niittaa turnauksen toisen maalinsa ja neljännen tehopisteensä. Täyttävä hieno hyökkäys. Sommitelma oli jo aikaisemminkin tältä kokoonpanolta. Ja sitten tuolta lähtee syöttö, jonka se sivaltaa Kaapo Kankkoon ja Kasperi Kapaselta. Kylmä viileä, komea viimeistely. Ensimmäistä erää ja Mika Seppälä vuorostaa keskikaista kautta. Sitten laitetta vyöryy. Se vyöry kuitenkin pysähtyy nopeasti ja siitä tulee puolittainen karkumatka ja sinne menee. Näin se menee. Siinä tulee virhe Suomelle keskialueella. Ja sieltä viilettää Dominik Sverker, Amrin pelaaja, ja tekee Itävallalle tasoitusmaalin. Ja näitä on Suomella nähty tässä turnauksessa jonkun verran, ja Jukka Jalosenkin ilme kertoo jotakin. Dominik Sverker turnauksessa avausmaali hänelle, hän teki Amrissa tämän kauden pistesaldokseen 26 tehopinnaa. Miika Koivisto. Koiviston hieno poikittaa syöttö Väätän ja Väätän. Oi! Mikä maali! Oi! Antti Suomela chippaa siitä 2-1. Todella hieno maali. Miika Koivisto tarjoilee Olli Väätälle. Väätän tarjoilee Antti Suomelalle numero 21, kun 12.29 ottelun ensimmäistä erää on jäljellä. Se oli komea maali. Ja tämän kauden Ruotsin pistekunkku ja paras pelaaja Antti Suomela avausmaali tässä turnauksessa. Rantaselle, joka on pelannut jätti pitkän vaihdon Freeman maalin taakse. Ja sitten jälleen puolustajat ovat tarkkana, kun Matilalla tulee vastaan sieltä. Peter Schneider ei pääse kiekkoon, Pyörinen puolustaa väkevästi ja puolustaa uudelleen vielä. Ja sitten pääsee Ahti Oksanen, Osonen sinne menee! Ahti Oksanen liputtaa Suomen 3-1 johtoon. Todella raju ja raivokas veto Ahti Oksaselta. Turnauksen toinen maali hänelle. Ja minkä työn tekivät Mikko Rantanen ja Hannes Björninen tässä. Ja Ahti Oksanen pääsee tälläämään numerot 3-1. Ja se riittää tänä iltana. Toinen maali tässä turnauksessa Oskar Sammin pelaajalle. Ja vielä kerran vimmatun työn tekivät siinä sekä Matinpalo, Björninen että... Tästä kuvasta se näkee myöskin vähän paremmin vielä. Vai näkeekö? Siitä Lehtonen tulee ja juuri sopivasti aivan siinä viivan päällä kiekko pyörii.